Keuruulla suihkukone syöksy maahan ja meni ihan, siis aivan palasiksi. Nyt se on kyllä sitten viimeiset hypyt tehty, että tuosta ei enää lentokelpoista konetta pysty tekemään. Koneelle tuli ongelmia about 1,5–2 kilometrin korkeudessa ja sen miehistö pelastautui suurin piirtein 500 metrin korkeudessa heittoistuimilla, eli ne tuli siis alas laskuvarjoilla. Tässä Hawk-suihkukoneessa olet 25-vuotias lento-oppilas ja 30-vuotias lennonopettaja selvisivät siis onneksi. Ne käveli ihan itse ambulanssiin, kiitos siis heittoistuimen, joka toimii tälle. Ohjaaja vetäsee laukaisun kahvasta ja sitten räjähdyspanos rikkoo ohjaamon kuomon. Heittotykin ruutipanokset nostaa istuinta ohjaamosta 20 senttiä. Sitten vahvistuspanos nostaa istuimen ulos ohjaamosta. Sitten rakettimoottori heittää sen kymmenien metrien päähän koneesta. Sen jälkeen aukeaa vakautusvarjo, joka säätelee istuimen suuntaa ja nopeutta. Sitten aukeaa laskuvarjo ja lentäjä irtoaa tuosta istuimesta.